Pandemian aikana yritysten investoinnit ovat vähentyneet Suomessa ja sen mukaan uusien työpaikkojen synnyt myös. Tulevaisuudessa tarvitsemme kuitenkin näitä investointeja ja työpaikkoja. Pääministeri, olette puheellanne luoneet vastakkainasettelua yrittäjien välillä. Tämän takia yrittäjät miettivät, uskaltaako Suomeen investoida. Puhuin viime viikolla erään suuryrityksen hallituksen jäsenen kanssa. Tämän takia he harkitsevat, uskaltaako Suomeen investoida vai pitääkö mennä Keski-Eurooppaan. Mitä meinaatte, pääministeri, tehdä, että luottamus palautuu yrityksiin? Pääministeri Marin, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, olen aivan samaa mieltä siitä, että Suomi tarvitsee investointeja. Me tarvitsemme Suomeen